kysyn tällaisen kysymyksen, että kuinka moni on täällä yli 75-vuotias? Nostakaa käsi ihan kunnolla. Hyvä näkö, että kaksi vaan. Kyllä mä oon vanha. Joo. Mutta tämä ikäkysymys on mielenkiintoinen asia. Kun mä olin 20-vuotias, niin mä luulin, että 30-vuotiaalla ei ole enää mitään elämää. Ja kun mä olin 30-vuotias, niin mä ajattelin, että 40-vuotiaalla ei ole elämää. Ja näin mulla on mennyt joka 10 vuosia, puhumattakaan, että mä olisin 20-vuotiaana, että onko 75-vuotiaana mitään elämää. Niin mä olisin ajatellut, että kyllä täytyy olla tylsää. Siis ihan, ehkä moni nuori ajattelee jotenkin tällä tavalla. Mutta se on käsittämätöntä, että nyt kun on 75-vuotias, niin mä elän. Ja tää on mielenkiintoista tää elämä. Ja tää ei ole ollenkaan sellaista, kun mä kuvittelin 20-vuotiaana. Mä edelleenkin ruoka maistuu, hajut on ihan, ja ylipäätänsä koko elämän kirjo niin on riemastuttavaa. Totta kai silloin, jos on sellaisessa kunnossa, että ei ole kipeänä, mutta tällaisena suhto terveenä, niin tämä on ihan mahtavaa tämä elämä. Elämän halua, jota Jumala haluaa antaa. Ja tällainen paikka, minkä mä luin tässä yksi päivä, niin tämä kolahti heti minulle. Tämä oli ensimmäinen Mooses 12. Tässä sanotaan näin, että Abraham lähti, kun Herra oli hänelle puhunut, ja Loot meni hänen kanssaan. Abraham oli Haaranista lähtiessään 75 vuoden ikäinen. Tämä oli niin oikein sellainen kolahti oikein. Mä ajattelin, että hyvänen aika. Mä joskus nuorempana ajattelin, että se on vanha ukko, kun se on lähtenyt. Mä ajattelin, että ei se... Tajutteko, että näin se Raamattu elävöity. Se tulee eläväksi. Eläväksi sanaksi. Sellainen ajatus mulle tosiaan tuli tässä oikeastaan matkalla mieleen, jota en ole ajatellut, että tähän alkuun sanon. Mutta mä ajattelin, että mä aloitan sen tällä tavalla. Kuinka moni on huolissaan tästä tilanteesta, mikä meillä on tällä hetkellä maailman poliittisesti ja Venäjän naapurina? Kuinka moni on? Eikö ole kummallista? En mä voi sanoa, että se on pelkoa, mutta tietysti sellainen huoli ja jotenkin sellainen alkoisinen sumu kuitenkin on jollain tavalla siihen, että mikä on se tulevaisuus ja mikä meitä kohtaa ja mitä pitäisi tehdä. Ja sitten mä ajattelin varsinkin nuoria ihmisiä, niin se voi viedä aika tällaiseen toivottomuuteen, että mitä tässä kannattaa tehdä. Ja tiedättekö, on yksi kirja Raamatussa. Mä oon siitä puhunut varmaan muutama vuosia sitten, mutta mä koen, että se on erityisen tällainen ajankohtainen yksi Raamatun kirja. Mä en nyt siitä sen enempää, ehkä pikkusen sanon tähän alkuun, mutta luepa kotona. Tiedättekö, mikä kirja on todella ajankohtainen Raamatun kirja, melkein kokonaisuudessaan, joka voisi jollain tavalla antaa kysymyksiä ja herätellä, miten uskovan pitäisi suhtautua ja ajatella tästä ajasta, missä me elämme. Tiedättekö, mikä kirja? Ilmestyskirja. No se varmaan on. Joo, se on hyvä. Ilmestyskirja varmasti on. Mutta sitten on toinenkin kirja. Ja se on, kuulkaa, Habakkukin kirja. Kuka on viimeksi lukenut Habakkukin kirjaa? Koska luit? Muutama viikko sitten. No herättikö se sinussa ajatuksia? Monenlaista. Ajatelkaa, Habakkukin kirja alkaa näin. Tämä oli, minäkin olen ollut kauan aikaa uskossa, mutta täytyy sanoa, että nämä pienet profeetat ja näin, niin en ole kauheasti niihin kuitenkaan perehtynyt sillä tavalla. Mutta tämä Habakkukin kirja mulle alkoi elää ja ajatelkaa täällä. Tai siinä mielessä mielenkiintoinen kirja, että Habakkuk käy tällaista, tämä profeetta käy tällaista keskustelua Jumalan kanssa. Ajatelkaa, hän aloittaa sen näin, tämä on ensimmäinen luku jäi 2. Kuinka kauan, Herra, minun täytyy huutaa apua, etkä sinä kuule huutoa, etkä sinä kuule huutaa sinulle väkivaltaa, etkö sinä pelasta? Miksi annat minun nähdä vääryyttä? Miksi katselet vaiti pahan tekoa? Edessäni on hävitystä ja väkivaltaa, on syntynyt riita, on noussut vihanpito.
jumalaton saartaa vanhuskasta, sen tähden oikeus vääristyy. Ja niin edelleen. Ja sitten se profeetta Habakuk saa sitten vastauksen tähän tilanteeseen. Ja koska nyt on kysymys Israelin kansasta, niin hän käsittää sen, että Israelin kansan synti on täyttynyt. Ja sitten siellä kaldealaisten vahva armeija, hän sai sen tietää, että se tulee nyt joka tapauksessa ja kurittaa Israelia. Mutta mitä tämä Habakuk tämän kaiken keskellä, mikä oli hänen suhtautumisensa tähän tilanteeseen, niin hän sanoo tällä tavalla, että mutta vanhurskas on elävä uskosta. Siis vanhurskas on elävä uskosta kaikissa elämän tilanteissa. Ja sitten toinen asia, kun hän tiesi sen, että kaldealaiset on tulossa sieltä, niin hän teki tällaisen päätöksen, miten hän suhtautuu. Hän sanoi näin, mutta minä riemuitsen Herrassa, iloitsen pelastukseni Jumalassa. Ja tämä on sellainen niin kuin uskovan päätös ja sellainen sisäinen olotila, että riippumatta meidän olosuhteista, jotka voi olla hyvin erilaiset ja voi olla joskus kauhistuttavat ja uhkakuvat, niin vanhuskas elää uskossa kaikissa olosuhteissa ja samalla myöskin kokee sen, että minä voin riemuita Jumalassani. Tällaista Habakuk opettaa, mutta lukekaa itse. Se herättää monenlaisia hyviä ajatuksia. Se on vain kolme lukua. Mutta tämä meidän aihe, mihin minut on kutsuttu, niin minuthan kutsuttiin tänne Kihijärvelle. Ja mä en tiedä, kuka on tämän kutsun takana, onko se ollut Harri? Ei, meillä vanhemmista tekee yhdessä päätöksiä. Okei. Tämä on hieno. Siis vanhemmista on kutsunut minut tänne. Ja kun mä sain sen kutsun, niin se sai aikaan minussa jotain. Ja mitä se sai aikaan? Se sai aikaiseksi sen, että mulla on 4 puhetta ja mulla oli ehdotettiin yhteistuumin nämä määrätyt otsikot, mitä meillä on näin 4 päivän aikana. Niin se sai aikaiseksi sen, että mä valmistaudun henkisesti ja mä valmistaudun myöskin näihin puheisiin. Mutta tämä kutsu sai myöskin minut lähtemään. Että se ei ollut vaan sellaista, että mä olisin valmistautunut hyvin kotona ja sitten jäänyt kotiin. Se olisi niin kuin, mä en olisi ollut silloin sille kutsujalle niin kuin kuumioinen. Ja sitten taas toisaalta mä olisin voinut tulla tänne niin kuin ranteet auki, tai mitä se sanotaan, ranteet auki. Mutta joka tapauksessa niin kuin ilman valmistautumista. Ja silloinkin mä olisin ollut näille kutsujille, mä olisin ollut niin kuin, en olisi kuunnellut ja vastannut niitä odotuksia, mitä minun on laitettu. Eli tällainen hengellinen kutsu, se sisältää jatkuvasti lähtemistä, niin kuin luin tästä Abrahamista, ja myöskin jatkuvaa valmistautumista. Ja niin kuin Manuel tuossa sanoi tästä Tuomas Jäntistä, josta tämän ensimmäisen kirjan kirjoitin, niin Tuomas oli rohkaisija. Tosiaan siinä eläkkeelle siirtymisvaiheessa, niin Tuomas sanoi mulle näin, että sinä, Pauli, kirjoitat minusta kirjan. Mä olin sanonut just mulle, että älä nyt kaikkia puhu omasta elämästäsi. Mä jätän nyt julkisesti puhumatta. Mutta sanotaan, että se oli kuitenkin mulle, joka en ole mikään kynämies ole ollut. Niin se oli kuitenkin sellainen, että mä yritin jotain itsessäni sellaista, mitä en kuvitellut koskaan tekeväni. Ajattele sitä, että mitä mahdollisuuksia Jumala voi antaa. Ja nimenomaan se, että on joku, joka uskoo sinuun ja sanoo, että sinä sen teet. Ajatelkaa, mikä voima on rohkaisulla. Ja mä voisin nyt tässä sanoa, mä en tiedä kuinka johdonmukainen, mä olen nyt tässä puheessa, mä olin ensimmäinen eilen, niin
Tietysti on aika jäykkä, kun tulee tänne ja näin. Mä olen nyt paljon vapautunut tänne. Ja sitten kun mä olen vapautunut, niin mä olen rönsyilevä. Niin se, että voi sanoa, että mitä kaikkea tässä joukossa on sellaisessa niin kuin jäädytetyssä, käyttämättömässä tilassa. Jos me nähtäisiin, kuulkaa, kaikki se, mitä tässä on sellaista potentiaalia tässä joukossa, tiedätkö, me kuule hämmästyttäisiin. Me hämmästyttäisiin sitä. Ja silloin tarvitaan ihmisiä, ei ainoastaan pastoreita ja vanhimpia, vaan tarvitaan sellaisia ihmisiä, jotka ei sinua mielistele, eikä kehu sinua vaan niin kuin kehumisen vuoksi, vaan kun ne näkee sinussa jonkun asian, ne uskaltaa sanoa sinulle, tee tämä. Ja kun ensimmäisenä kerralla se ei mene läpi, että ei se vaan kehuu minua ja mua mielistelee, niin hän ajattelee. Mutta kun se tarpeeksi usein sanoo yhtäkkiä, että olisiko minusta, ja sit sä voit tehdä se. Rohkaisu voima, se on valtava voima. Ja Tuomas Jäntti oli juuri tällainen. Eli tämä ei ole mikään projekti, vaan tämä elämän mittainen kutsu, Jumalan kutsu. Ja se jatkuu ihan sitten hautaan saakka ja senkin jälkeen. Kutsu on pysyvä olotila. Mä otan tällaisen Raamatun kohdan täältä ensimmäisenä, mikä täällä mun muistiinpanossa, jossa roomalaiskirjeen 8. luvussa sanotaan tällä tavalla. Kaikki, joita Jumalan henki johdattaa, ovat Jumalan lapsia. Te ette ole saaneet orjuuden henkeä eläkseni jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapsuuden hengen, jossa me huudamme Abba, Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Mutta jos olemme lapsia, olemme myös perillisiä, Jumalan perillisiä ja perillisiä yhdessä Kristuksen kanssa, jos kerran yhdessä hänen kanssaan kärsimme, että me yhdessä myös kirkastuisimme. Ja tämä ensimmäinen asia, mistä mä halusin tässä kutsumuksessa puhua, on lapseus. Lapseus, että sä olet Jumalan lapsi. Sanotaan kaikki yhdessä, jos me olemme. En tiedä, oletteko kaikki uskossa, mutta sanotaan kaikki yhdessä, että olen Jumalan lapsi. 1, 2, 3. Olen Jumalan lapsi. Ei ollut oikein vakuuttavaa. Et sä oikein usko vielä tätä. Galatalaiskirjeen 4. luvussa niin se vielä vahvistaa, että koska tekin olette lapsia, Jumala on lähettänyt meidän kaikkien sydämiin poikansa hengen, joka huutaa Abba, Isä. Sinä et siis enää ole orja, vaan lapsi, mutta jos olet lapsi, olet myös perillinen Jumalan tahdosta. Tämä yksinkertainen asia, jos me lähdetään tästä kutsusta, että sut on kutsuttu Jumalan lapseksi, siis tämän maailman kaikkeuden Herran lapseksi. Ja tämäkin on helppo niin kuin näin uskoa, mutta miten sen sisäistää omaan elämäänsä? Mä vielä lainaan tätä Mooseksen puhetta, koska se oli niin hyvä ja se oli hyviä ajatuksia, kun Mooses puhuu tästä, että vaan rikkaan isän lapsi. Ja sanoitkin sen näin, että kun sä nostat kädet ylös näin Jumalan puoleen, tällä tavalla hän sanoo. Sitten kun sun kädet on täällä ylhäällä, niin sitten laitat näin kädet ja laitat sinne isän taskuun. Ja siellä on mulle pätäkkää. Siellä on rahaa. Että me ollaan rikkaan isän lapsi. Tämä ei ole mitään menestysteologiaa, vaan tämä on totuus. Hän omistaa Kihniön pellot ja talot ja kaikki. Helsingin, hän omistaa kaiken. Eikö totta? Me ollaan Jumalan lapsia ja me saamme sitten siihen oman kutsumuksemme ja elämäämme sen, mikä sitten se meidän osamme on. Ja tämä on niin kuin huikea näkökulma. Eli uskoon tultuasi tämä Jumalan lapseus on pysyvä olotila. Voi sanoa, että ikuisesti, jollet sä sitten ehdon tahdolla haluaa lähteä pois. Mutta Jumala pitää sinusta kiinni ja haluaa, että sä olet hänen lapsensa ja sun pysyvä olotila. Ja en tiedä sitten muista kansoista, mutta
Ja tämänkin olen varmaan lukenut vain lehdestä, ja tämä on oma ajatukseni, että me suomalaiset ollaan tällaisia toiminta- ja tällaisia tekemiskeskeisiä. Ollaanko me sellaisia? Vai onko se vain joku... Mitäs muut? Miten espanjalaiset? Mä huomaan, että ei ne mitään laiskoja ole. Ja ahkerasti siellä aurinko paahtaa, niin mä oon katsonut näkin, että rakennustyömaan tekee hirmu hyvin hommia. Mistä tää tulee, että me ollaan niin ahkeria? No, en tiedä. Mutta ehkä se kuitenkin on näin, että me ollaan tällaisia tekemiskeskeisiä. Niin on, musta on hyvä pysähtyä tähän asiaan, tähän olemiseen, että olet Jumalan lapsi. Tai se yksinkertaiseen asiaan. Ja tämä perheyhteys tässä seurakunnassa, niin se on tärkeää meidän henkiselle ja hengelliselle hyvinvoinnille. Tiedätkö, me Marjan tässä silloin aikanaan niin muutettiin Pohjanmaalle ja Pietarsaareen ja oltiin jo silloin tutustuttu Eskola Olaviin. Hän oli käynyt meillä tuolla Helsingissä, kun olin silloin asuntola hoitajana ihan Helsingin keskustassa, oli melkein 6 vuotta. Ja sitten Olaviin olin tutustunut ja sitten tulimme sinne Kokkolaan ja sinne seurakuntaan. Kokkolan seurakunta oli meille Marjolle, se oli melkoinen kokemus. Meillä hyvät seurakunnat oli Helsingissä aikaisemmin ja siellä oli herätystä silloin ylipalvelun aikaa, mutta Kokkolassa jotenkin, niin mun täytyy sanoa, että se vahvistui niin voimakkaasti, että mitä on seurakuntayhteys. Ja nyt jälkeenpäin mä olen käsittänyt sen, että se on oikeastaan se malli tullut tältä Kihniältä. Koska Kokkola, tai siis Eskola Oleviin Marketta Oksasen kanssa naimisissa, niin sieltä tuli se sellainen, ehkä ne tullahdukset, sellainen vahva perheyhteys. Siis mä niin kuin helsinkiläisenä ajattelin, että voiko se olla totta? Se sellainen yhteys, se sellainen rakkaus ja sellainen huolenpito. Niin mun täytyy sanoa niin, että mä oon 4 seurakunnassa elämäni aikana ollut sen jälkeen tullut uskoon, niin ilman seurakuntaa tuskin olisin uskossa. Mulle siis seurakunta on niin tärkeä asia paikallinen seurakunta. Ja mä ihmettelen niitä, jotkut voivat olla opettajia, korkeassakin asemassa hengellisissä tehtävissä, jotka ei oikeastaan käy paikassa seurakunnissa ollenkaan. Kyllä tämä on kuulkaan tämä, se lähtee tästä perheyhteydestä, tästä rakkaudesta lähtee se kaikki, se mitä me sitten tuomme. Jos tätä ei ole, niin mitä mä voin opettaa? Se on todellista. Eikö totta? Se täytyy olla tässä perheyhteydessä, missä mä elän iloinen, surullinen, vaikeuksinen taistelu. Tämä on se elämän pohja, mistä me sitten ponnistelemme ja saamme sen oman kutsumuksemme siihen elämään, mihin Jumala on meidät kutsunut. Sitten tämä, kun puhutaan tällaista vahvasta kutsumuksesta, niin mä menen Efesolaiskirjeeseen ja otan siitä muutaman sellaisen näkökulman, että mitä merkitsee Jumalan lapseus. Efesolaiskirje on yksi kirje, mitä mä oon lukenut aika paljon ja nimenomaan viime vuosina siitä on tullut mulle rakas yksi Paavalin kirjeistä. Ja olen monesti pohtinut näitä asioita, mitä nyt teille tuon esille. Nimittäin Efesolaiskirjeen 1. luvussa sanotaan jotain sellaista, joka on todella koskettavaa. Täällä sanotaan näin. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Siis mieti vähän tätä. Tarkoittaa sitä, että ennen kuin mitään oli luotu, kun oli vain kolmiyhteys, isä, poika ja pyhä henki, ei ollut mitään muuta. Ei enkeleitä, en tiedä oliko päivänä Jerusalem, mutta tämä ainakin tämä sana tuo sen esille, että jos silloin hän valitsi sinut ja minut Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Et Jumala on tuntenut sinut ikuisista ajoista saakka, sinut, sinun elämäsi, kuka sinä olet.
Oletko koskaan oikein jäänyt miettimään tätä? Siis tämä on jotain sellaista, tietty, että ei tämä ole jotain sellaista, että ollaan uskossa välillä ja ei olla, vaan tämä on pysyvä olotila, johon Jumala on sinut kutsunut. Ja sanotaan, että rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi meidän yhteytensä omiksi lapsikseen Jeesuksen, Kristuksen kautta. Ja tiedättekö, mä oon varmaan monessa paikassa tämän sanonut, mutta mä oon kiinni ollut pitkä aika, niin voin tällaisen asian sanoa, kun tästä kolminaisuudesta. Meillä oli kerran sellainen pariskunta, joka tuli meidän seurakuntaa, oli Jehovan todistajia. Lapsensa saakka, se 40 pariskunta. Mies oli posteljoon ja vaimo oli kotirouva, ja muut 3 lasta. Ja kun tuli seurakuntaan, niin kysyin heiltä, että mistä te tulette. Minulla on sellainen tapa, niin kuin te huomasitte, että mä aika usein kättelen kaikki ihmiset. Se on ollut mun tapa aina seurakunnassa. Mä jotenkin, jos mä tuun vaan istumaan tähän näin ja en ole kätellyt, niin se tuntuu sellaista outoa. Nyt kun mä oon kätellyt, niin musta tuntuu, että mun jonkinlainen kontakti. Eikö totta? Niin heitäkin meni tapaamaan ja sitten mä kysyin heiltä, miksi te olette täällä? Sanoin, että me ollaan Jehovan todistajia oltu, mutta me etsimme nyt seurakuntaa. Että me ollaan irtauduttu sieltä. Ja te tiedätte, minkälaista Jehovan todistajia irtautuu, menee kaikki perhesiteet, kaikki poikki. Ja kysyin tältä Miikalta, että mikä sai aikaan sen, että erositte sieltä Jehovan todistajista. Ja sitten Miika kertoo. Hän on 5-vuotiaista saakka ollut ovillaan käynyt ja osa raamattua paljon. Ja niin hän oli omilta niiltä esimiehiltään, niin omilta vanhimmiston jäseniltä kysynyt, että mitä merkitsee sellainen raamatun teksti, että Jumala on rakkaus. Mitä se tarkoittaa? Oletko sä miettinyt? Mehän paljon puhutaan, että Jumala rakastaa, mutta mutta mitä se merkitsee? Jumala on rakkaus. Hän sanoi, että oli kysynyt näitä heidän omiltaan, niitä vanhimmiltaan, että selittäkää mulle, että mitä Jumala, ketä Jumala rakasti, kun hän oli yksinään. Koska Jehovan todistajat uskovat, että on yksi Jumala, mutta he kieltävät Jeesuksen ja kieltävät Pyhän Hengen, että hän ei ole persona, vaan toimiva voima. Eli kun Jumala oli ihan yksinään persoonana, niin ketä hän rakasti? Ja nämä vanhimmat sitten närkästyivät hänen, näin Miika kertoi, että hän kritisoi Jehovan todistajan oppia. Mutta hän ei kritisoinut, vaan hän oli utelias tietämään, miten selitetään se, että Jumala on rakkaus. Ja kun hän tätä pohti, sitten syttyi lamppu. Isä, poika ja pyhä henki. 3 persoonan yhteys on yhtä kuin rakkaus. Ja me ollaan osallisia siitä yhteydestä, siitä rakkaudesta, mikä on isän, pojan ja pyhän hengen yhteys. Se oli niin voimakas kokemus, että hänelle avautui pyhä henki, avasi tämän asian hänelle. No sitten se, että meidät on sieltä ennen maailman perustamista valittu, niin sitten Efesolaiskirje 1. luvussa jakeessa 11 sanotaan näin, että Kristuksessa me olemme saaneet myös perintöosan. Niin kuin meistä oli jälleen ennalta määrätty hänen suunnitelmissaan, hänen, joka vaikuttaa kaiken omaan tahtonsa ja päätöksensä mukaan. Kuka teistä on saanut perintöjä joskus? Ei kukaan. Muutama osa. Joo, hyvä. Joo. Niin mekin Marinassa ollaan saatu. Ja nyt viimeksi oli, minäkin saan pientä perintöä. Mutta me saamme Kristuksessa perintöosaa. Meillä on vielä, meidät on kutsuttu, mutta meillä on myöskin perintö tuolla taivaassa. Sitten sanotaan Efesolaiskirjeen 1. luvussa, jakeessa 13 näin. Hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksen evankeliumia uskoneet sen pantu sinetiksi luvattu
pyhää henkeä. Mä olin Kokkolassa ja siellä oli sellainen hyvä laulaja. Missä Riikka herätteli? Ei vaan ei. No ei syntää, joo. Kuitenkin, nyt mulla tuli oikosuko. Miina. Niin, kyllä, joo. Niin hänellä oli joku tällainen blogi, jota hän piti, ja hän sanoi hyvin näin, että ennen kuninkaat ja tällaiset korkeat virkamiehet niin laittu sinettiin. Niin kun sinetti laitettiin johonkin, tiettäessä ne pahaa, ja sitten se iskettiin siihen, niin se laitettiin vaan sellaisiin papereihin ja esineisiin, jotka olivat arvokkaita. Ei niitä sinettiä laitettu roskapapereihin, ei roskajuttuihin, vaan arvokkaisiin asioihin. Ja tässä sanotaan näin, että meihin on pantu luvattu pyhä henki sinetiksi. Ajattele sitä sinetiksi, että sinä olet Jeesuksen oma. Eikö tämä luo niinku sellaista pohjaa, että jotain niin pysyvää, jotain niin perustavaa laatusta kuule, että sä voit seistä tässä uskon elämässä heikkona tavallisena suomalaisena ihmisenä tai vahvana, minkälaisena sitten oletkin, että tämä on niin varma asia. Ikuisuudesta saakka on kutsuttu, on perintöosa ja vielä sinetti laitettu sinun pyhän hengen sinetti. Ja mä eilen jotain siitä puhuin pyhästä hengestä, mutta halusin vielä tätä selventää tällaisella asialla. Ensimmäisessä korintolaiskirjeen 6. luvussa sanotaan näin. Vai ettekö te tiedä, että teidän ruumiinne on pyhän hengen temppeli? Siis jokainen, joka uskomme täällä Jeesukseen, niin sinun kehosi on pyhän hengen temppeli. Ja sanotaan näin, hänen, joka asuu teissä ja jonka olette saaneet Jumalalta, te ette ole itsenne omat, teidät on kalliilla hinnalla ostettu, kirkastakaa siis Jumala ruumiissamme. Näin sanoo Paavali tuossa korintolaiskirjeessään. Ja Jeesus sanoo tällä tavalla vielä opetuslapsille ennen poismenoaan, että minä sanon teille totuuden, teille on hyväksi, että minä menen pois. Mä oon miettinyt sitä, että miksi Jeesus, tai ymmärrä sen, miksi hän sanoi näin, mutta eikö olisi hienoa, että jos Jeesus olisi näkyvänä täällä, eikö totta? Luuletteko, että kokouksen ilmapiiri muuttuisi? Luuletteko? Miettikää sitä, jos Jeesus tulisi istumaan tähän, niin mitä me tehtäisiin? Mutta sitten Jeesus sanoi näin, että teille on hyväksi, että menen pois. Ellei mene pois, ei puolustaja tule teidän luoksenne, mutta mentyäni pois minä hänen lähetän luoksenne. Eli Jeesus sanoi, että hän lähettää samankaltaisen kuin hän, pyhän henki. Ja nyt pyhä henki on täällä. Ja pyhä henki on sinussa. Ja pyhä henki on sinun kodissasi. Ja kaikessa mitä sinä teet. Kun me olemme niin tottuneet uskovinakin, että mennä ajattelemaan. Jos Jeesus kulkisi koko aika, niin kuin Manuel vaikka minun vieressäni, niin voi olla, että muuten jäisi paljon asioita tekemättä, jos Jeesus olisi aina tässä näkyvä. Mutta kun on pyhä henki, mä tiedän tähän olemassa, niin me saatamme siitä huolimatta tehdä tyhmiä asioita. Eikö totta? Mutta hän on täällä, tällä hetkellä, tässä, samankaltainen kuin Jeesus, pyhä henki, Jumala, kolmas persoona. Ja sitten vielä viimeiseksi, mitä Efesolaiskirjassa sanotaan, kun puhutaan tästä kutsumuksesta, ja te varmaan odotatte sitä, että mikä se kutsumus on ja mitä siinä pitää tehdä, niin täällä sanotaan Efesolaiskirjeen 2:10, sillä me olemme hänen tekonsa, ja sitten sanotaan näin, luodut Kristuksessa Jeesuksessa niitä hyviä töitä varten, jotka Jumala on ennalta valmistanut vaeltaaksemme niissä. Ja nyt mä otan jälleen sen, kun mä sain sen kutsun tulla tänne kihmiölle. Niin täällä oli valmistettu, tiedätkö, mulle ja Marjalle, kenen omistama onkaan sitten hieno omakotitalo Järvenrannalla. Jääkaappi tänne, ruokaa. Siellä oli kolattu tie sinne sisälle. Hienot saunat,
Täällä on suunniteltu meille kuule ruokailut, kaikki. Ne oli valmistettu mulle edeltä ja Marjalle. Ja jos mä en olisi tullut tänne näin, niin kaikki olisi haittunut. Kaikki oli valmistettu. Niin samalla tavalla nyt meille, tiettykö meidän elämää, kaikki on valmistettu etukäteen, on kolattu kuule ja on jääkaappi täynnä ja kuule on hienoja juttuja. Ei tarvitse mitään muuta kuin totella sitä kutsua ja mennä rastilta rastille. Eikö totta? Näin yksinkertaista uskoa elämää. Ja iloita joka kerta. Halleluja. Eikä usko elämää ihan. Niin. Ja ihan pelvästi tyyppi kuule selviä näissä. Niin. Ei tarvitse olla mikään kuule Nero, ihan tavallinen, niin kuin minäkin, tavallinen ihminen. Mutta jotenkin mä halusin tuoda tämän, että luodut Kristuksessa Jeesuksessa niitä hyviä töitä varten Jumalan valmis on. Että ei vaan, että sä menet sinne jääkaapille, vaan sulla on sellaisia mahdollisuuksia tehdä, että toiset tulevat siunatuiksi sinun elämäsi kautta, jotka on valmistettu sinulle. Kuka kyllä mulle on niin, että jos mä ajattelen, mikä on hienointa, mitä kuulee joskus, jos aidosti mä näen, että mä oon sellaisessa paikassa, että Jumala on käyttänyt minua. Ei mikään ole suurempi asia. Se on niin siunattu asia, että mä voin olla osallisena jossain sellaisessa, mitä Jumala tekee. Ja tällaisia on täynnä sinun elämäsi. Eikä tarvitse olla, että hirveästi matkustelet ulkomailla. Sä voit olla ihan pienellä paikkakunnalla. Sä voit olla niin siunattu ja sun elämässä ollaan niin siunattu siinä, mitä sinä teet. Ja sitten Efesolaiskirje sanoo vielä näin, että ilman lapseutta, Jumalan lapseutta, meiltä puuttuisi tällaiset asiat. Siellä on Efesolaiskirje 2. luku ja 12. Että ennen uskon tuloamme, me olimme ilman Kristusta. Meillä ei ollut Jeesusta. Meillä ei ollut sitä, että olisimme saaneet syntimme anteeksi ja kokeneet Jeesuksen rakkauden. Se olisi meiltä puuttunut. Sitten meiltä puuttui Israelin kansalaisoikeus. Eihän nykyiset viranomaiset sitä usko Israelissa, että minulla on Israelin kansalaisoikeus, mutta Raamatussa sanotaan näin, että uskovana minulla on Israelin kansalaisoikeus. Sitten me oltaisiin osattomia lupauksen liitoista, sitten me oltaisiin osattomia toivosta ja me eläisimme ilman Jumalaa täällä maailmassa. Kaikki nämä puuttuisi meiltä. Nyt meillä on nämä. Meillä on toivoa kaikissa elämän olosuhteissa. Ja sitten täytyy sanoa näin, että Jumalan lapsina meillä on myös tehtäviä, sellaisia tehtäviä, joiden merkitys ulottuu ikuisuuteen saakka. Kun mä haastattelin Usko Piikkilää, niin hän on sellaisia erikoisia kohtaamisia pyhähengen kanssa. Hän kertoi tällaisen asian. Hän oli kahdessa seurakunnassa, Turun vapaaseurakunnassa, 25 vuotta, jossa oli tämä kuuluisa rukousherätys, jossa oli noin parhaimmillaan 300 ihmistä maanantaisin rukoilmassa pitemmän ajan jakson aikana. Ja sitten sen jälkeen oli 10 vuotta Tampereen vapaaseurakunnassa, joka oli suurissa eloissa ja usko oli varmaan avainhenkilö siitä, että seurakunta pääsi veloistaan ja usko laittoi kaikkensa elämänsä siihen. Ja sanoin sitten, että kun hän pääsi eläkkeelle, niin ajattelin, että nyt saa Helmin kanssa, niin he saa nauttia eläkkeellä. Eläkkeellä olosta, vanhana ihmisenä. Ja sitten yhtäkkiä muutaman vuoden jälkeen Helmi sairastui muistisairauteen. Ja tällä hetkellä uskohan on omaishoitaja ja Helmi makaa ihan reporankana siinä sellaisessa vuoteessa. Ei paljon muista ja tiedä asioista. Ja usko Paijan päättäjä sanoi, että tämä on mun rakas vaimoni, että mä rakastan häntä enää hukoskaan. Jotenkin liikuttavaa. Ja usko sanoi, että kun Helvi sairastui tähän dementiaan, niin hän sanoi Jumalalle näin, että miksi mua rääkkää? Että mä olen vanha mies, että kyllä mä nyt jo kaikki on nähnyt tässä, että mitä mulla vielä pitää tulla. Että minkä ihmeen takia vielä mulla räyttää, miksi et sä antanut mun olla vaimon kanssa ihan rauhassa, se meni näin.
ja viettää ja nauttia eläkepäivistä. Usko sanoi, että meni jonkun aikaa ja hän koki, kuinka oliko hän valveilla vai hereillä. Pyhä Henki hänelle puhui ja sanoi, teitä valmistetaan tulevaa aikaa varten. Tulevaa aikaa varten. Se meidän tehtävä ei päättää kuolemaan, vaan meitä valmistetaan ikuisuuteen. Ja silloin näissä kärsimyksissä, taisteluissa, mitä meidän elämässämme on, se saa toisenlaisen näkökulman siihen. Ikuisuutta varten. Tehtävä jatkuu. En mä tiedä minkälaisissa tehtävissä. Mutta ne, mitä me joudumme täällä kokemaan, niillä on merkitys. Ainakin se, mitä mä tässä uskon kokemuksen ja Raamatun tekstien mukaan olen ymmärtänyt, niin näin se on meillä jokaisella. Sitä usko sanoa, tällaisenkin voisin sanoa vielä, se on tuossa kirjassa mainittu, kun ne vaimonsa sairastui vakavasti ja oli 3 lasta. Jälleen usko oli nyrkkiä pöytään ja sanoi, että sä et voi ottaa mun vaimoa pois. Et jos otan mun vaimon pois, niin mä en kyllä saarna yhtään saarna. Et kyllä uskossa olen, mutta en enää saarna. Sä et voi ottaa mun vaimoa pois. Ja sanoi niin jälleen muutama päivä, ja hän oli sellaisessa jonkunlaisessa valvetilassa, jossa Pyhä Henki sanoi hänellä, että kyllä minä voin. Ja usko sanoi, silloin hänen kuvansa Jumalasta muuttui, kyllä minä voin. Jumala voi tehdä mitä haluaa, ihan mitä vaan. Usko teki parannusta ja sanoi, että kyllä mä edelleenkin saarnaan, hoidan sen tämän hommaa, niin kuin sä parannut ja helpi parannut. Meillä on ihmeellinen Jumala. Hän on kaikki valtias. Ja kun me olemme antaneet elämämme hänelle, me emme enää ole itsemme omat, vaan me olemme Jumalan omat, Kristuksen omat, Pyhän Hengen omat. Meidän elämämme ei ole meidän käsissä, vaan Jumalan käsissä. Kun tällä oli yksi, niin odotteli Mariaa. Mä olin siellä käsittämätön rauha, mikä täällä Kihniöllä seutuvilla on, käsin kosketeltiin. Mä olin siellä yksinäni ja sitten mun tuli mieleen, että määrätyt henkilöt Raamatussa, ne aina tekivät alttaria. Tiedättekö, mä sanoin yhtäkkiä Jumalalle näin, että nyt mä haluan tässä tämän sohvan äänessä. Tässä ei ole kiviä nyt, mutta mä haluan tässä tehdä alttari sun edessäsi. Ihan tosissani. Et mä haluan nyt tässä ja nyt jälleen kerran antaa loppuelämäni sinulle. Alttari Jumalan edessä. Jotenkin mä kuulisin niin siinä hiljaisuudessa ja sellaisessa levossa ja rauhassa, että Jumalalle sinä tunnet, sinä tiedät. Raamatussa sanotaan tästä meidän, jo puhun tästä olemisesta, mutta se sitten mennään tähän kutsumukseen vielä. Mulle sanottiin, että 40 minuuttia pitää puhua, eikö se niin ollut? Suuri piirtein. Kohta mä oon puhunut, mutta mulla on vielä kesken. Jaksatteko te kuunnella? Ihan muutama jaksaa. Joo, se on kaikkein pahinta, jos väsyttää hengellisellä puheella ihmiset. Se ei ole todellakaan tarkoitus. Jos mä otan muutaman kohdan täältä vielä, niin ette pistä pahaksi. Ei pistä. Täällä sanotaan näin. Jos joku ei pidä huolta omaisistaan eikä varsinkaan omasta perheväestään, hän on kieltänyt uskon ja on epäuskoista pahempi. Tämä puhutteli mua sen takia, että nämä Jumalan periaatteet tässä kutsussa ei ole mitään sitä tehokkuushommaa. Että pitäisi mahdollisimman paljon tehdä kaikkea ja rehata ympäri maailmaa ja kirjoittaa kirjoja paljon ja niin edelleen. Kun mä tulin uskoon, tultiin Marinassa uskoon ja olen sen julkisesti sanonut, että,
että silloin, ja varmaan mulle joku sanokin näin, mutta en ottanut sitä vastaan. Että uskontulon jälkeen, niin mä olin paljon pois kotoa sen takia, että oli siellä kavereiden kanssa jakamassa traktaatteja, voittamassa sieluja. Mutta sitä mä muistan teillä kaikkein eniten, koska meidänkin elämä oli siinä vaiheessa, olin melkein avioidon partaalla ennen kuin mä tulin uskoon, niin se, että tärkeintä olisi minun olla vain vaimon ja pienen tyttäreni kanssa, eikä niinkään rehata tuolla traktaatia jakamassa. Eikö se ole? Niin. Joku voisi ajatella, että onpa innokas veli ja uskon täyteen ja muuta, mutta se ei varmaan hienolta olisi ollut enemmän. Jumala on auttanut meitä Marjan kanssa, että viime vuonna tuli 50 vuotta, että olimme naimisissa. Ne oli viime vuosi, eli juhlavuosi. Ja se on ollut suuri todistus meille Jumalan hyvyydestä ja Jumalan rakkaudesta. Mutta sitten seurakunnan keskellä meillä jokaisella on oma tehtävämme, johon Jumala meitä kutsuu. Ja me näemme myöskin, että tämä kutsumus voi muuttua ajan myöten. Ja se voi olla moniulotteinen. Esimerkiksi diakoni Filippus, niin hänestä sanotaan, että hän oli myöhemmin evankelista. Ja sitten näemme myöskin Filippuksesta sen, että hänen perhe-elämänsä, mutta sitä perhe-elämästä, niin se perhe-elämä oli kunnossa. Siellä oli 4 tytärtä, jotka oli neitsyyttä, joilla oli profetoimisen lahja. Eli Filippuksella oli kunnossa tämä pohja, mistä hän sitten julisti ja mistä hän sai sen voimaa. Nyt sitten, kun puhutaan näistä armulahjoista ja palvelutehtävistä, niin otan tässä lyhyesti, että palvelutehtävä palvella Herraa, Jumalan lapsella, että jokaisella meistä on sellainen. Ei olemassa sellaista seurakunnan jäsentä, jolla ei olisi jotain palvelutehtävää. Ei ole sellaista, että niin kuin puhutaan, että 20% seurakunnasta toimii, ainakin jossain on tällainen tilasto, se 20% enemmän tai vähemmän mukana. Ja nyt mä en jälleen puhu mistään tehokkuudesta, vaan puhun sydämen asenteesta palvella seurakunnan jäsenenä Herraa. Ja se on meillä jokaisella. Jokaisella teistä on Jumalan antama tehtävä ja kutsumus tässä seurakunnassa. Uskotteko tämän? Oletko löytänyt sen? Täällä sanotaan roomalaiskirjeen 12. luvussa, jakeessa 6 ja 8. Meillä on erilaisia armolahjoja sen armon mukaan, joka meille on annettu. Se, jolla on profetoimisella ja käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä on uskoa. Se, jolla on palvelutehtävä, palvelkoon. Jolla opettamisella ja opettakoon. Se, jolla on kehottamisella ja kehottakoon. Joka antaa, antakoon vilpittömästi. Joka johtaa, johtakoon tarmokkaasti. Joka harjoittaa laupeutta, tehköön sen iloiten. Tässä jo niin kuin laajennetaan tätä armolahjoja ja armoituksia myöskin, että on profetoimislahja, mutta sitten on palvelutehtäviä, jotka on myöskin armoituksia. Ne on Jumalan armosta annettu sinulle, missä sitten oletkin. Ja niin kuin puhuin jo tästä kehottamisesta, sitten antamisesta. Kuka on täällä, nostakoon käsensä, jolla on tänne antamisen lahja? Onko ketään? Siellä on. Yksi sisä, yksi vaan yhdellä vaan antamisella. Nyt täytyy tehdä parannusta. Niin. Ja sen mä muistan, että mä oon siitä kertonut meille, oli tämä Eero Sakarinen, joka on meidän seurakunnan jäsen, joka kuoli 8-vuotiaana. Niin hän oli niin antelias, että vielä kuoltuaankin hänen korkeakorkoisilta tililtään, niin pelasti meidän seurakuntaa. Maksoi 2-kertaiset kymmenykset. Ja oli antelias. Hänellä oli antamisen armolahja. Mutta tämä voi kasvaa. Tällaisen, siis ihmisessähän on, jälleen lainaan Mooses Laukkaista, hän sanoi, että jokaisessa meissä ihmisessä niin lihan määrä on vakio. Halo? Se tarkoittaa sitä, että jokainen tässä salissa kamppailee tasan yhtä paljon sen oman lihansa kanssa. Harri ei pääse vähimmällä sen takia, että se on pastori. Eikä Manuel, enkä minä, eikä kukaan meistä.
Meillä on tämä vakiovihainen kanssa, niin jokainen kamppailu, jolla on heikko alue, joltain alueelta, on matalampi. Ja me olemme erilaisia, mutta se on se määrä vakio. Kukaan ei pääse helpommalla tässä salissa taivaassa ja omassa elämässä. Eli meillä on tämä. No sitten, mä otan vielä tällaisen asian tässä, että tosiaan nämä palvelutehtävät ja armoitukset ja kutsut, ne ei rajoitu vaan näihin viiteen virkaan, jotka siellä Efesolaiskirjassa sanotaan näistä mitä siellä sanotaan, apostoleista, profeetoista, evankelistoista, paimenista ja opettajista, vaan se on hyvin laaja se palvelutehtävien määrä, jota me seurakunnassa voimme sitten harjoittaa. Ja nyt sitten vielä otan tähän yhden asian, ja se on tämä toinen Timoteuskirja, ensimmäinen luku, sanotaan näiden lahjojen, palvelutehtävien ja armolahjojen virityksestä. Täällä lukee näin. Siksi muistutan sinua virittämään palavaksi Jumalan armoa, jonka sait, kun panin käteni sinun päällesi. Eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen ymmärryksen hengen. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua hänen vankiaan, vaan kärsi kanssani vaivaa evankeliumin tähden sen mukaan, kuin Jumala antaa voimaa. Virittämää palavaksi. Mä otan taas sen esimerkki, jota mä olen käyttänyt. Mä oon puhunut nyt, hetkinen, mä katson tässä kellosta, 47 minuuttia. Mä oon ollut teidän edessäni ja tiedättekö mitä? Suurin osa on tarkkaillut mua monella tavalla. Mun pukeutumista, mun tutattomuutta, mun ärävikaa, mä onnun, mun pukeutumista, mun maneereja, miten mä puhun. Tiedättekö, mä oon tullut tällaisena teidän eteen sen armoituksen mukaan, mikä mulla on annettu. Mun on ollut ei pakko, vaan jos mä haluan, että mä kasvan siinä armoituksessa, mun on tultava ihmisten eteen, niin kuin mä olen tässä, kaikkien tölvettäväksi. Niin, paljon helpompaa olisi, kun ei puhuisi ollenkaan. Mutta nyt kun mä oon tässä, niin te olette voineet tarkkailla tätä minua. Niin samalla tavalla, tiedätkö, niin sä et pysty kehittymään siinä omassa lahjassasi, ellet sä tule tavalla tai toisella ihmisen eteen. Koska oikeastaan kaikki armoitukset ja armolahjat perustuu siihen, että sä olet ihmisten kanssa tekemisissä, jotka arvioi ja pahimmassa tapauksessa arvostelee sinua. Kielellä puhuminen on ainoa oikeastaan armolahja, joka saat yksin Jumalan kanssa. Jos sä olet diakonian työssä ja palvelet ihmisiä, vaikka sä teet kuinka hyvää, niin siellä on aina hankalia tyyppejä, siellä saattaa olla organisaatiossa vaikeuksia. Sun on mentävä ihmisten kanssa. Jos sä profetoit, et sä voi yksin profetoida. Jos sä johdat, et sä voi yksin johtaa. Jos sä johdat, sua arvostellaan. Miten se nyt noinkin teki? Ja siellä kahvipöydässä puhutaan, miten se Harrikin meni tolleen. Miten Manuel teki? Miten Esa teki tällä tavalla? Onko tuttua? Kahvipöydässä, niin. Näin on. Ja se johtuu siitä, että nämä veljet ovat niin rohkeita, että he uskaltaa tulla tänne, että saa arvioida ja saa arvostella. Niin. Mutta samalla tavalla meitä jokaista Jumala kutsuu, että me ole pelkureita, vaan uskallamme tulla lahjoinemme toisten rakkauden täyteiseen arvioimiseen. Ja sellaisia, jotka kasvattaa meitä ja me saamme elää sitten siinä ja kehittyä. Tätä on tietysti se kutsumus. Ja nyt vielä yksi asia. Tämä on helmi, jonka mä jostain lukenut. Kaikkia mä oon lukenut. Mitä omaa on? Ehkä jotain. Niin. Tiedättekö tällaisen henkilön kuin Antonio Stradivari? Kuka tietää? Kuka on? Viuluntekijä. Hyvä. Viuluntekijä. Täällä sanotaan näin. Hän eli 1644-1737 ja Stradivari rakensi kaikkiaan yli 1100 viulua, josta 650 on jäljellä. Ja vuonna 2011 harvinainen Stradivarius oli huutokaupattu maineikkaan
viulumerkin ennätyshintaan. Vuonna 1721 valmistettu soitin vaihtoi omistaja Lontoossa runsaalla 11 miljoonaa eurolla. Stradivarius. Mikä on ajatus tässä? Tiedättekö, että jos Stradivarius näin on soittaja, voi sanoa, että se onkin näin, niin jos sitä ei ole viritetty Stradivarius, vaikka se maksaa 11 miljoonaa, sitä lähtee hirvittävän ääni. Ja tiedätkö, jos sinua ei ole viritetty, niin sinustakin lähtee hirvittävän ääni. Ymmärrätkö, että meidän tahtiin virittää palaavaksi se lahja. Me ollaan kalliimpia soittajia kuin Stradivarius. Jumala haluaa virittää ne täyteen perät, se tulee hienot soinnut, me palvelemaan ihmisiä eri palvelutehtävissä. Ja tähän on lopetettu. Aamen.